Lapakiston luonnonsuojelualueelle pääsee helpoiten Ahtialan kunnaksesta lähtevää Ohrapään tietä navigoimalla Sammalistontien risteykseen. Pysäköintipaikkoja on reilusti, 3 pysäköintialueella. Myös linja-autoille on oma parkkipaikka. Lapakistossa on 5 maastoon merkittyä reittiä, joiden yhteispituus on 23 kilometriä. Alueella on laavuja ja nuotiopaikkoja reilusti. Lapakistolammen nuotiopaikka on esteettömästi saavutettavissa vaikka pyörätuolilla. Liikuntarajoitteisille on oma parkkipaikka-alue Lapakistolammen polun alussa. Pitkäjärven polku on merkitty maastoon sinisellä värillä. Pitkäjärven polku on helppokulkuinen ja lähes 5 kilometrin pituinen. Pitkäjärven vuoren nuotiopaikalle on mahdollista päästä vaikka lasten vaunuilla. Pitkäjärven itärantaa reunustaa varttunut Kuusimäntymetsä ja Pitkäjärven vuoren jylhä kalliojyrkänne. Erikoisena nähtävyytenä on jyrkänteeltä vain muutama vuosi sitten lohjennut usean 10 kuutiometrin kalliopala. Lohkare on maahan pudotessaan hajonnut useaan osaan ja kaatanut jyrkänteen alapuolisia puita. Pitkäjärven itärannalla pääsee tutustumaan myös Majavan jälkiin. Huomattava osa rannan lehtipuista on Majavan kaatamia. Sammaliston polku on merkitty maastoon keltaisella värillä. Kohtalaisen helppokulkuinen polku kulkee Sammaliston suon Sammaliston lammen ja Lapakistolammen rannoilla. Kosteimpien osien ylitse on rakennettu pitkospuita, mutta kumisaappaita voi silti tarvita. Reitin varrella on muutama nuotiopaikka Lapakisto- ja Sammalistolammen rannoilla. Sammalistonlammen rannalla on laavu, pelastusvene, pöytä ja ulkohuussi. Vuorelle. Sammaliston suo on 9 hehtaarin laajuinen luonnontilainen räme, johon kuuluu useita suotyyppejä. Kalliojärven polku on merkitty maastoon vihreällä värillä. Kalliojärven polku on kohtalaisen helppokulkuinen, yhteensä noin 3 kilometrin pituinen, mutta paikoin jyrkkä. Kalliojärvi on 3 kilometriä pitkä järvi, jonka rannoilla on harvakseltaan loma-asuntoja. Suojelualueen ranta-alue on kangasmaastoa ja loivapiirteistä kalliomaastoa. Pohjoispäässä on myös soistunutta rantaa. Kenttäkerroksessa on mustikkatyypin lajistoa, kallioalueella karumpaa, puolukka- ja kanervatyypin lajistoa. Myös Kalliojärven rannalla on laavu, pöytä ja ulkohuussi. Mustavuoren polku on merkitty maastoon punaisella värillä. Mustavuoren polku on kohtalaisen helppokulkuinen, noin 3,5 kilometrin pituinen ja paikoin jyrkkä. Mustavuoren laelta on hyvä näköala Kalliojärvelle. Ahvenlammin polku on merkitty maastoon valkoisella värillä. Reitti kulkee Ahvenlammilta Kalliojärvelle yhdistäen Pitkäjärven polun Kalliojärven polkuun. Lapakisto on Etelä-Suomessa erittäin merkityksellinen luonnonsuojelualue laajuutensa ja luonnonpiirteidensä monipuolisuuden ansiosta.